noin pitkästä aikaa. Siis, miksi mä aina teen näitä mankokäsiä? Joo, niinku, siis mä pyydän anteeksi, kun mä aina tehnyt videon. Siis, mä oon pitänyt pienen videotaukoa, mutta en oo ilmoittanut siitä. Niin. Ja mä olin viime viikolla Kreikassa. Ja siellä oli aika kivaa ja oli aika lämmin ja kaikkea kakkaa. Ja muuten miksi mulla on aina nää samat tyypit. Nyt mä vaihan. Hyvää päivää teille tällä LPS-uutisista. No en tiedä. Mutta siis mulla on lähestymässä synttärit. Jee! Mä oon syntynyt 27. lokakuuta ja nyt on, oottakaas mä käyn kattoo mun puhelimen kalenterista. Ja tänäänhän on 12. Jos näkyy edes 12. Niin, ja mulla on sit synttärit. Ja täytän 11 vuotta. Jee. Jotkut vois siellä olla silleen, että what? Miten sä voit mukaan olla joku kohta 11 vs. kuulostaa jotain 5-vuotiaalta. Mut ei. Anteeksi, mä sain viestin. Koska mä vaan nyt vaan täytän sen verran, mä voin kuulostaa siltä, että mä olisin joku 5-vuotias, mutta tästä on ihan teidän ongelma. Ja niin. Joo. Mut ei tässä muuta. Hiljaa puhelin. Moikka.